Eli lähdetään tekemään tällaista siikamoria. Tää on toiminut oikein hyvin. Tää pinkki väri, mutta lähdetään tekemään oranssia. Niin versio siitä. Mulla on tässä tämmönen Kamazani B170 10 koukku ja sitten siihen on liimattu Wolframi kuula, tämmönen 4,6 millinen Jig Off kuula. Se aiboksella liimattu siihen, niin just tolleen päin, että kuppi on ulospäin, niin se on siiman varassa sitten vaaterissa. Vähän niinku mormuskakin ois. Sitten käytetään tähän runko ja pyrstö tämmöstä Unimylarista hologrammioranssista ja sitten tämmöstä kiiltelevää duppingia oranssista tehdään sekin. Jees. Ei muuta kuin pohjustusta tekemään. Valkoista lankaa käytän itse nyt tässä. Se tuntuu ainakin, tää näyttää ihan hyvältä noissa. Kunnon pohja sinne, niin ei pääse ainakaan aukeamaan sitten tuolta kautta. Näitä on kumminkin tarkoitus olla pitkäikäisiä. Niin Päijänteen Siika on ainakin tykännyt näistä. Että vaikka tääkin on tällainen aika iso morri, niin 10 koukku, niin ihan hyvin se on toiminut. Ja näitä on käyttänyt ihan vaan morrina, että ei ole ollut mikään tapsipilkkinä, vaan suoraan siimaa sidottu. No sehän tippuu. Otetaan tosta toinen pätkä. No sekin tippuu. Eihän nää käsissä pysy ollenkaan. Pari löysempää kierrosta. Sitten kiristys, niin se kääntyy tuohon päälle. Ja koko matkalta kiinni, niin varmasti pysyy. No, eikö se? Ei se meinannutkaan kääntyä sieltä tuohon päälle. Otetaan vähän takapakkia nyt. Takapakkia vähän ja käännetään sitten. No on se nyt tarpeeksi hyvin siinä. Eihän se kalaa sitä kahtu, vaan enemmän se kalastaja, että on varmasti suorassa. Sitten runkoon tosta yksi kierros vaikka.
Eiköhän tuo piisaa, luulisi ainakin. Ainakin toivottavasti. On tossa mulla häkillä pihit, niin jos se meinaa käydä lyhyeksi, mutta ainakin saa sitten piettää kiinni. Mutta vähän rumastihan se siihen kiepsahti, mutta sinnehän ne jää rungon alle kaikki piiloon, kaikki rypytyt. Yes. Sitten lanka tänne kuulan luokse ja sitten lähdetään pyörittämään tosta. Tasaisia kierroksia ja mahdollisimman kireelle. Tää hologrammi myläri vai miksikä tätä sanotaan, fläsäks vai no niin. Se ei oikein tunnu joustava yhtään. Että tää menee ryppyyn aika herkästi tässä kun pyörittelee. Ei hyvänen aika. Ei pysy käsissä yhtään. Sen verran liukasta tuo on, että laitetaan tosta pihit siihen kiinni, niin alkaa helpottua. Yksi tommonen tasainen kierros tuohon alkuun ja näköjään se luiskahti jo vähän, mutta no ei se mitään. Väriähän tässä vaan haetaan enemmän kuin. Kyllä tonne jää nyt ikävä rako tonne perään. Siitä nyt tasaisesti. No niin. Nythän se alkoi menee. Vähän olisi voinut sidontalankaa laittaa enemmän tuohon runkoon. Olisi saanut vähän semmoista porkkana muotoa siihen, mutta eipä se mitään haittaa. Joo, sitten vaan tosta kiinni se. Kerran takaa ja kerran eestä ja tää vuorotelle. Muutaman kerran laittaa se tulla. Joo. Sitten ylimääräiset pois. Napsaa. Sitten sitoo pätkän vielä tätä runkoa vasten. Pieni pohjustus tähän sidontalangalla vielä tähän duppinkia varten. Tää on kumminkin aika liukasta tää fläsää tässä. Pysyypähän duppingit sitten vähän paremmin paikallaan. Jeps. Sitten tosta vähän lankaa, niin kahaan sinne oranssia. Tää ei paljon mene. Tommonen määräkin varmaan riittää. Kokeillaan. Ainahan sitä voi lisätä, jos sitä tarvii lisää. Mahdollisimman tiukalle tähän lankaan.
näitä kumminkin niin isot ahvenet ja isot siiat riepottelee kovasti. Hyvä olla tiukalla tämä duppinkin tässä. Noin. Eiköhän tuo piisaa. Sitten vaan kiepautellaan. Ensin vie vähän taakse ja sen jälkeen eteenpäin. Kyllä siinä vähän ylimääräistäkin tuli näköjään. Mutta kun ylimääräiset pois tuosta. Noin tosta kiepauttaa tuonne. Noniin. Sen jälkeen mä teen tähän piilosolmu. Noin. Sitten laitetaan vähän Loctite, jotain geeliliimaa. Tää oli pikaliiman mallia, mutta sitä vähän tuohon lankaa ja tehdään toinen piilosolmu sinne. Kolme ja 4 kierrosta. Ja koska me halutaan, että tää kestää mahdollisimman pitkään, niin laitetaan vielä 3. solmu sinne ja siihenkin vähän liimaa. Varmaan moni ajattelee, että vähän ylimitoitettu määrä solmuja, mutta se on jokainen tyylillä. Noin. Meillähän katkes lankakin sopivasti justiinsa siihen. Semmonen siitä nyt tuli sitten. Kyllä varmasti toimii. Ja näitä voi tehdä monella eri värillä. Tää väri varsinkin on toiminut tosi hyvin. Mutta jees, tää oli tällainen nopea perhon sidontaa pätkä, niin paina toki tykkää sitä videosta ja laita kanavaa tilaukseen. Se on moro.